No niin, hyvää huomenta munkin puolesta kaikille ja kiitos kutsusta tänne puhumaan. Mä oon tosiaan taustaltani akateeminen tutkija ja on terrorismia ja poliittista väkivaltaa Euroopassa tutkinut kutakuinkin, tai itse asiassa aika täsmälleen puoli elämää tässä vaiheessa. Mä oon parisenkymmentä vuotta sitten aloittanut opintojen aikana jo tähän aiheeseen erikoistumisen. Tämän puolituntisen, mitä mulla on annettu, niin mä oon ajatellut käyttää siihen, että mä kerron teille siitä, mitä me radikalisoitumisesta tutkimuksen puolesta tiedetään ja mikä mä ajattelisin, että teille käytännössä tätä ennaltaehkäisytyötä tekevinä niin olisi hyvä tästä tietää. Mulla on itse asiassa itsellä menossa parhaillaan semmoinen projekti kuin Suomi ja poliittisen väkivallan selitysmallit, jossa me pyritään ymmärtämään sitä, minkä takia Suomessa on ollut niin vähän poliittista väkivaltaa. Me ei ehkä osata arvostaa sitä, niin kuin tämä koskee ehkä muitakin Pohjoismaita, että täällä on osattu tehdä asioita hyvin pitkän aikaa. Ainoa vaan on se, että tätä väkivallan ennaltaehkäisytyötä ei ehkä ennen ole tehty ajatuksella, että nyt nimenomaan ennaltaehkäistään väkivaltaa, vaan se on ollut enemmänkin ehkä semmoinen onnekas sivutuotos muista poliittista ja yhteiskunnallisista ratkaisuista, joita Pohjoismaissa on tehty. Ja kun akateeminen rahoittaja, jos on mulle myötämielinen tässä, niin tämä tarkastelu laajenee myöskin sitten myöhemmin useisiin muihin Euroopan maihin, jos on ollut vähän poliittista väkivaltaa, ja silloin siinä olisi ainakin Ruotsi siinä tutkimusasetelmassa mukana. Tämän päivän esityksessä mä aloitan ensin lyhyesti vähän siitä, mitä radikalisoitumisella tarkoitetaan. Ja sen jälkeen mä menen siihen, että mitä me radikalisoitumisesta tiedetään tutkimuksen pohjalta. Radikalisoitumista, kun puhutaan, niin sitä käytetään ehkä vähän semmoisena yleiskäsitteenä niin sanotusti kaikille, mitä tapahtuu ennen kuin pommi räjähtää. Mutta oikeastaan silloin, kun sitä ennaltaehkäistään ja tutkitaan, niin on vähän täsmällisempi ajatus siitä, että mitä sillä tarkoitetaan. Ja tämä voi olla, että tämä radikalisoitumisen käsite ja määrittely teille jo työkautta ainakin osalla on hyvinkin tuttu, jotka on tässä ollut enemmän mukana, mutta mä aloitan nyt varmuuden vuoksi niin sanotusti perusasioista kuitenkin. Samalla selitän sitten myöskin, että mikä on se tutkimuksen tapa lähestyä tätä käsitettä. Meillä Suomessa kansallisessa ennaltaehkäisyn ohjelmassa niin käytetään näitä määritelmiä, mitkä mä tähän on laittanut, vähän lyhennettynä. Ja tämä on aika lailla pitkälti se, mitä tutkimuskin myöskin ymmärtää, kun puhutaan radikalisoitumisesta ja väkivaltaisesta ekstremismistä. Eli se ilmiö, jonka ilmenemistä lopulta pyritään ennaltaehkäisemään, niin siitä käytetään nykyisin termiä väkivaltainen ekstremismi, jolla tarkoitetaan väkivallan käyttöä ja sillä uhkaamista, varsinkin niitä itse ihan niin kuin väkivaltaisia toimia, mutta sitten ehkä vähän laajemminkin sen kannustamista ja oikeuttamista aatemaailman perustuen. Eli se väkivaltainen toiminta ja siihen liittyvät tukitoiminnot. Ja väkivaltainen radikalisoituminen sitten taas puolestaan, ja radikalisoituminen aina se väkivaltainen sana, ei pysy siinä edessä mukana, mutta on ajatus nimenomaan tämmöisen väkivaltaisen toimintaan radikalisoitumisesta silloin, kun sitten puhutaan se prosessi, joka johtaa siihen. Miksi me puhutaan väkivaltaisesta ekstremismistä eikä terrorismista, niin on ehkä sellainen nykyajan niin kuin väkivaltainen ekstremismi tuntuu vähän vähemmän latautuneelta termiltä kuin terrorismi, joka on niin kuin monin tavoin hyvin hankala termi. Toiseksi väkivaltainen ekstremismi yleensä ymmärretään vähän laajemmin. Että se pitää sisällään myöskin niin sanotusti vähän vähäisempiä väkivallan tekoja, jos väkivallan tekoa vähäiseksi voi kutsua, kun terrorismi ajatellaan aina vähän suurimittaisempana toimintana. Sellainen erottelu, mikä on syytä pitää mielessä, on, että kun puhutaan radikalisoitumisesta nyt tässä yhteydessä, niin silloin puhutaan todellakin nimenomaan toiminnan radikalisoitumisesta. Se sana radikalisoituminen on sikäli vähän epäonnekas tässä yhteydessä käytettäväksi, että se viittaa mielessä helposti sanaan radikalismi, joka sitten on paljon laajempien politiikan tutkimuksessakin käytetty termi kuvaamaan valtavirrasta poikkeavia poliittisia näkemyksiä.
joihin ei välttämättä, niin sisältyy ajatus siitä, että vaaditaan perustavanlaatuisia yhteiskunnallisia muutoksia, mutta siihen ei automaattisesti laisinkaan sisälly se ajatus siitä, että se pitäisi toteuttaa väkivallalla. Ja Suomen valtio esimerkiksi on ollut joskus radikaali ajatus, niin kuin on ollut naisten äänioikeus myöskin. Ja näin politiikan tutkijana sanoisin, että radikalismi ja radikaali ajattelu on ehdottomasti sellainen asia, jota demokratia tarvitsee pystyäkseen uusiutumaan. Mä todella toivon, että tämä niin kuin radikalisoitumisen ennaltaehkäisyyn pyrkiminen ei tule johtaa siihen, että kaikkea niin kuin keskilinjasta poikkeavaa poliittista ajattelua aletaan pitää jollain tavalla epäilyttävänä ja turvallisuusuhkana. Ja tuo väkivaltainen ekstremismi käsitteenä todellakin on viittaa siihen toimintatapaan, eikä esimerkiksi jonkun alueen itsenäistymisen kannattamiseen sinänsä. Niin kuin tässä tuli jo sanottu, niin väkivaltainen radikalisoituminen ja väkivaltainen ekstremismi on kaikkea muuta kuin uusi ilmiö. Sitä on myös tutkittu pitkään, poliittisen ja uskonnollisen väkivallan syitä. Omana tutkimusalanaan terrorismin tutkimus on kehittynyt jo 60-70-luvulla. Se ei myöskään mitenkään erityisesti jihadismiin liittyvä ilmiö, vaan Euroopassa itse asiassa on ollut terroritekoja enemmän, niin niissä on kuollut enemmän ihmisiä 70-80-luvulla kuin nykyisin. Tämä on myös siinä mielessä tietyille Euroopan maille hyvinkin tuttu ilmiö. Se, mitä tämä on silloin 70-80-luvulla pitänyt sisällään, niin on ollut ennen kaikkea Pohjois-Irlannin ja Baskimaan konfliktit ja sitten myöskin niihin aikoihin väkivaltainen vasemmistotoiminta, esimerkiksi jos Saksan punainen armeijakunta on jollain tavalla tuttu, niin liittyy juuri tähän asiaan. Se, mikä on kumminkin tällä niin kuin tutkijana kiinnostavaa havaita, on se, että me ei olla käytetty sanaa radikalisoituminen ennen. Eli radikalisoituminen terminä on uusi. Se ei ole oikeastaan esiintynyt tutkimuksessa juurikaan aikaisemmin. Tässä on mulla kalvolla tällainen kuvio, joka esittää radikalisoituminen termin esiintymistä akateemisissa tutkimusartikkeleissa. Se alkaa vuodesta 1990. Viimeinen vuosi on 2011 tässä. Ja noi pylväät alkaa kasvaa 2004-2005 vuoden tienoilla. Ja jos tämä jatkuisi vuodesta 2011 eteenpäin, niin mä kutakuinkin semmoista tutkimusta ei ole tehty, mutta voisin melkein luvata, että ne on vähintään yhtä korkeita ne pylväät siitä eteenpäinkin. Se, että me puhutaan nykyisin radikalisoitumisesta tutkimuksessa ja muutenkin, niin se ei johdu siitä, että väkivaltaiseen ekstremismiin johtava prosessi olisi jotenkin dramaattisesti muuttunut. Tai että meillä olisi tutkimuksen käsitys siitä, mitä tapahtuu ennen poliittista väkivaltaa, niin olennaisesti muuttunut. Tämä ei myöskään ole millään tavalla tutkijoiden idea, että puhutaan radikalisoitumisesta, vaan tämä käsite on liitoksissa nimenomaan poliittiseen keskusteluun. Tämä poliittisesta keskustelusta tutkimukseen tullut käsite. Ja tämä on ehkä niin kuin hyvä tiedostaa myöskin silloin kun tätä ennaltaehkäisytyötä tehdään. Radikalisoituminen on syyskuun 11. päivän jälkeisessä jännitteisessä maailmassa muodostunut siksi tavaksi, jolla me pystytään puhumaan uskonnollisia poliittisen väkivallan syistä. Se, mikä siinä on erona siihen, mitä tutkimuksessa ja myös niin kuin julkisessa keskustelussa jonkin niin kuin aika pitkältikin, niin ennen puhuttiin poliittisesta väkivallasta, se on se, että se on voimakkaammin epäpolitisoivaa ja voimakkaammin yksilökeskeistä. Eli meidän tapa ajatella sitä, mistä poliittinen ja uskonnollinen väkivalta johtuu, keskittyy nykyisin paljon enemmän siihen, että mitä siihen osallistuvilla yksilöillä mahdollisesti on niin sanotusti vikana heidän haavoittuvuuksiin. Ja tätä kautta sitten oikeastaan epäpolitisoida se ilmiönä. Tällä tavalla väistetään kaikki hankalat poliittiset ja yhteiskunnalliset kysymykset, jotka väistämättä on osa sitä. Tämä poliittinen väkivalta ei ikinä ole yksilötason ilmiö, vaan se on nimenomaan syvästi yhteiskunnallinen ilmiö. Vaikka niitä olisi harva ihminen, jotka siihen osallistuu, niin se on aina syvästi yhteiskunnallinen ilmiö. Niin esimerkiksi nyt jihadismin kohdalla ei tarvitse silloin puhua länsimaiden ulkopolitiikasta ja sen mahdollisesta osuudesta. Sanomatta, että se johtuisi pelkästään siitä tai niin kuin varsinaisesti sanomasta niin kuin
siitä mitään niin kuin etteikö yksilötason tekijöillä voisi olla tekemistä. Mutta tämä radikalisoitumisen kautta ja yksilökeskeisten ennaltaehkäisyn kautta, niin tästä ilmiöstä tulee poliittisesti mukavampi käsitellä. Mitä sitten radikalisoitumisesta tiedetään tutkimuksen pohjalta? Tämä on tosiaan sellainen aihe, vaikka tätä termiä ei ole käytetty, niin tätä on tutkittu varsin pitkään ja tätä on tutkittu erityisen aktiivisesti nyt, kun tässä on tullut poliittisesti niin merkittävä kysymys. Ja tämä oikeastaan tämä niin kuin ennaltaehkäisytyön kehittäminen ja myöskin tutkimuksen lisääntyminen ajoittuu sinne 2000-luvun puolivälille pitkälti Lontoon ja Madridin terrori-iskujen takia, jolloin Euroopassa havahduttiin siihen, että tämä ei olekaan tämmöinen ulkoa tuleva uhka, vaan että meillä on Euroopassa jo pidempään olleita ihmisiä, jotka näitä iskuja tekee. Ja tähän kehitettiin sitten niin kuin tavallaan niin kuin torjunnan keinoja. Terrorismin torjunta ylipäänsä on 2001 jälkeen muuttunut yhä voimakkaammin ennaltaehkäisevään suuntaan. Se näkyy myös lainsäädännössä, jossa terrorismin lainsäädäntö on kaiken aikaa laajentunut sinne yhä välillisempiin teon muotoihin. No, mutta mitä me sitten radikalisoitumisesta tiedetään tutkimuksen pohjalta, niin ei välttämättä ihan viimeisen päälle niin kuin tue sitä, mitä sit, niin kuin on ehkä tässä viime vuosien aikana, kun radikalisoitumisen ennaltaehkäisy nykymuodossa on uusi asia, niin tehty. Ja tämä tutkimus on tullutkin ehkä vähän niin kuin sen jälkeen, kun on lähdetty jo tekemään tätä toimintaa. No ensinnäkin, kun pyritään ennaltaehkäisemään jotain, niin siinähän olisi hirveän kiva, jos olisi joku malli tai indikaattori, joka auttaisi ennakoimaan sitä, että mihin se toiminta pitäisi kohdistaa. Ketkä on niitä, ketkä radikalisoituu, mitkä on niitä paikkoja, missä se radikalisoituminen tapahtuu. Tai jos on sellainen niin kuin indikaattorilista, että voisi katsoa, että mitkä asiat on tämän niin kuin yksilön kannalta kohdalla ja niin kuin esimerkiksi havaittavissa, ja sitä kautta sitä riskiä arvioida. Todellisuus valitettavasti ei tue tällaista lähestymistapaa kovinkaan hyvin tähän asiaan. Ainakaan missään yksinkertaisessa muodossa. Radikalisoitumisesta on esitetty erilaisia malleja, kyllä. Ne on tyypillisesti pyramideja tai ne on askelmalleja, joissa on niin kuin vaihe 1, 2, 3, ehkä niin kuin portaina. Ja usein niihin sisältyy vielä tämmöiset liikennevalot, niin kuin tässä, mikä mä otan tähän esimerkiksi. Että ensin on tämmöisiä niin kuin suhteellisen niin kuin yleisiä ja harmittomia asioita, ja sitten niin siirrytään vaaravyöhykkeelle, keltaiselle vyöhykkeelle, ja sitten tuolla kärjessä punaisena on sitten se itse väkivaltainen toiminta. Näille malleille on myös tyypillistä se, että asiat esiintyy näissä malleissa sillä tavalla, että ensin on ajatukset, sen jälkeen tulee liittyminen ryhmään, ja sen jälkeen teot. Mikä on ihan loogisen kuulonen ajatus, eikö vaan sinänsä. Näiden kaikkien mallien tueksi niin tutkimusnäyttö tosiaan ei välttämättä ole mitenkään kovinkaan vankkaa. Jos ja mä yritän nyt seuraavaksi selittää sitä, että minkä takia näin on ja miten sen sijaan tätä ilmiötä voisi hahmottaa. Radikalisoitumiseen, jos aloitetaan sieltä indikaattoripuolelta, niin radikalisoitumiseen on liitetty monenlaisia eri vaikuttimia. Mä oon kerännyt tähän joitakin. Usein puhutaan työntävistä ja vetävistä tekijöistä. Työntäviä tekijöitä voi esimerkiksi olla kokemukset epäoikeudenmukaisuudesta tai syrjinnästä. Voi olla vieraantuneisuuden tunne, ettei kuulu siihen yhteiskuntaan, henkilökohtaisia menetyksiä, psyykkisiä ja sosiaalisia ongelmia. Ja myöskin valtiovallan ja viranomaisten vastatoimet on yksi niin kuin ihan keskeisiä syitä ollut poliittisen väkivallan ilmenemiselle, erityisesti protestointiin reagoiminen sekä niin kuin poliittisen johdon että turvallisuusviranomaisten näkökulmasta taholta on ollut tosi tärkeä asia. Sitten on vetäviä tekijöitä, niin kuin kaverit ja sosiaaliset verkostot, karismaattiset johtajat, jännityksen ja statuksen kaipuu. Tarve niin kuin, tai sen toimintaosallistumisen myötä tuleva tunne siitä, että omalla toiminnalla on merkitystä ja on osa jotain isompaa, mahdollisesti historiallista projektia ja että on osa jotakin ryhmää.
Tässä kaikessa on ihan perää siinä mielessä, että nämä toki on sellaisia asioita, jotka esiintyy niiden niin sanotusti radikalisoituneiden kertomuksissa. Se ongelma siinä, että ajattelee näitä indikaattoreina, on, että nämä on niin kovin yleisiä. Nämä ei oikeastaan ole mitenkään niin kuin erityisesti tyypillisiä nimenomaan väkivaltaa radikalisoitumiselle, vaan aika lailla niin kuin nuorille ihmisille. Että näillä ei ole oikeastaan ennakoivaa vaikutusta. Tai niin kuin, niitä ei voi nähdä indikaattoreina yksinkertaisesti. Meillä ei myöskään ole juuri ollenkaan sellaista tutkimusta, jossa vertailtaisiin niitä, jotka on radikalisoitunut, niihin, jotka ei ole radikalisoitunut. Niin että me tiedettäisiin, että nämä meidän indikaattorilistat jollain tavalla erottelee nämä kaksi joukkoa toisistaan. Niin tutkimuksia on alkanut jonkin verran tulla, mutta nämä tapa, jolla me puhutaan indikaattoreista, ei ehkä niin kuin heijasta kovinkaan hyvin vielä tätä niin kuin tutkimusta, niin kuin mitä on tehty. Ja sieltäkin tulee esille se, että nämä ei ole mitenkään erityisesti väkivaltaiselle ekstremismille tyypillisiä asioita. Sitten minkä takia nämä indikaattorit ja myöskin mallit on hankalia, on se, että se radikalisoituva henkilö ei ole mikään yksi ihmistyyppi tai toimijatyyppi. Ja se, että radikalisoidutaan mukaan väkivaltaiseen toimintaan, se lopputulos ei ole aina se sama. Eli se ei ole matka pisteestä A pisteeseen B, vaan siinä on monia eri lähtöpisteitä, monia eri päätepisteitä ja monia polkuja. Ja yksi syy siihen on se, että näissä ryhmissä todella on olemassa tai mukana monenlaisia henkilöitä erilaisista syistä ja erilaisissa rooleissa. Ja tässä on yksi tapa hahmottaa tätä. Peter Nesser-nimisen tutkijan hahmotelman terroriverkostoissa mukana olevista erilaisista ihmisistä. Siellä on toisaalta näitä johtajia, jotka on karismaattisia ja poliittisesti ja ideologisesti oppineita. Ja sitten heidän oppipoikia, jotka haluaa tulla isona sellaiseksi, kun ne johtajat on näin niin kuin yksinkertaisesti sanottuna. Näiden kohdalla se ideologia ja semmoiset niin kuin maailmankatsomukselliset kysymykset voi olla tärkeitä. Ja se semmoinen siihen liittyvä pohdinta ja maailmassa olevan kaiken kärsimyksen aiheuttama ahdistus ja tarve toimia voi olla niin kuin tärkeä asia. Että se voi olla niin kuin enemmän semmoinen intellektuaalinen prosessi. Mutta sitten siellä on mukana myös tällaisia, joita Nesser on kutsunut ajelehtijoiksi ja ulkopuolisiksi, eli ihmisiksi. Ajelehtijät on sellaisia, jotka tyypillisesti päätyy sinne vähän kaverien kanssa, jotka ei sinne välttämättä olisi ollenkaan päätyneille, ei olisi sattunut olemaan just näiden ihmisten kavereita. Mä oon itse haastatellut sellaisiakin ihmisiä, jotka todella on päätynyt sinne mukaan sen takia, että niiden kaverit on pulassa, ja jotka ei koskaan oikein sulattanut sen toiminnan tavoitteita ja sitä ideologiaa. Sitten on ulkopuolisia, eli sellaisia ihmisiä, jotka nyt ehkä kulkee elämässään muutenkin ihan niin kuin vaikeuksista toiseen. Ehkä on pikkurikollinen tausta, tulee ehkä vaikeista oloista. Ja näiden kaikkien eri paikkojen tai tilanteiden, minkä kautta kulkee, niin jossain vaiheessa sit saattaa usein erilaisten sosiaalisten kohtaamisten kautta päätyä tällaiseen toimintaan mukaan. Ja tämä on ehkä semmoinen tyyppi toimijoita, joita jihadistiset verkostot nykyisin Euroopassa nimenomaan etsii ja siihen niin kuin kommunikaation sisältyy nykyisin semmoinen elementti, että liittymällä mukaan tähän jihadistisen taisteluun saa mennä, että synti saa anteeksi, niin kuin tavallaan keino niin kuin löytää tietynlainen pelastus ja parannuksen tie tavallaan. Ja ehkä sitten jatkaa ja käyttää niitä siinä pikkurikollisuudessa hankkimia taitoja jonkun jalomapäämäärän eteen. Ja kun mä tätä kuvailen, niin näette, että on aika erilainen tyyppi kuin se johtaja. Ja näiden polut ja vaikuttimet on todennäköisesti hyvin erilaisia. Ja se, mitä he päätyy täsmälleen ottaen tekemään silloin, kun mukana siinä toiminnassa, niin on todennäköisesti aika erilaista. Myös sitten ne vaikuttimet, jotka me heidät mahdollisesti saa jossain vaiheessa irtautumaan tästä, niin on todennäköisesti myös erilaisia, koska ne motiivit tavallaan ja ne olla siinä toiminnassa mukana voi olla erilaisia.
Eli näissä malliajatuksessa niin on niin kuin se, että olisi vain yksi malli, niin se ongelma, että tässä niin kuin tavallaan radikalisoitumisessa voi nähdä kolme ulottuvuutta, jotka ei mitenkään aina liity toisiinsa samalla tavalla ollenkaan. Eli tämä on tämä viimeinen tekojen radikalisoituminen, se mikä on se ilmiö, mitä pyritään ennaltaehkäisemään. Ja niin kuin mä sanoin, niin noissa malleissa on usein se ajatus, että ensin radikalisoituu ajatukset, sen jälkeen liitytään jonkin ryhmään ja sitten seuraa ne teot. Mutta käytännössä kumminkin, kun katsoo niin kuin näitä niin kuin tosielämän tapahtumia niin sanotusti, niin nämä asiat ei tapahdu ihmiselle tässä järjestyksessä. Eikä nämä kolme ulottuvuutta liity välttämättä niin kuin kovin ongelmitta toisiinsa. Mä sanoin jo esimerkin tästä henkilöstä, joka oli lähtenyt toimintaan mukaan niin kuin lojaalisuudesta kavereilleen. Niin hänen kohdallaan toi ajatusten radikalisoitumispuoli ei oikeastaan ole ollenkaan ollut mukana. Tutkimuksessa on myös hyvin kuvattu sitä ilmiötä, jossa oikeastaan kaikki lähtee sosiaalisista verkostoista. Ja se radikalisoituminen ja kiinnostuminen ideologiasta lähtee siinä niin, kuin niin sanotusti poikaporukassa, sanomatta, että siinä voisi naisiakin olla mukana, mutta tämä on aika poikavaltainen niin kuin ilmiö kuitenkin. Eli tavallaan niin kuin yhdessä aletaan lukea, yhdessä aletaan niin kuin opiskelemaan asioita, jolloin oikeastaan se lähtee siitä, että on ensin se sosiaalinen verkosto. Että itse asiassa ei välttämättä kovinkaan usein ollenkaan tämä asia tapahdu niin, että joku miettii itsekseen ja sen jälkeen etsii sille sosiaalisen kontekstin, vaan itse asiassa yksi kaikista vankimpia tutkimuksen tuloksia poliittiseen väkivaltaan mukaan lähtemisestä on se, että hyvin suuri osa lähtee mukaan ystävien ja sukulaisten perässä. Tai perässä niin, että heitä on jo mukana siinä toiminnassa tai niin, että lähdetään yhdessä. Tämä ei ole pelkästään jihadistisiin verkostoihin liittyvä tutkimustulos, vaan tämä on kautta linjan kaiken poliittisen väkivallan suhteen. Puhutaan IRAsta, puhutaan näistä vasemmistojärjestöistä 60-70-luvun Euroopassa, niin tämä toistuu. Ja tämä on itse asiassa sellainen asia, joka toistuu ylipäänsä yhteiskunnallisissa liikkeissä. Eli tämä ei ole myöskään niin kuin väkivaltaiselle ekstremismille pelkästään tyypillinen tilanne. Meillä on vain taipumus jotenkin väkivaltaisen ekstremismin kohdalla keskittyä hirveän voimakkaasti siihen ideologiaan, niin kuin se olisi se selittävä tekijä, paljon enemmän kuin monista muista yhteiskunnallisista ilmiöistä puhuttaessa. Huomattavaa on myöskin se, että sosiaaliset suhteet voi olla myös verkossa, ja ne yleensä on vähintäänkin osittain siellä. Mutta toisaalta ei hirveän paljon tiedetä sellaisia tapauksia, että joku olisi ihan pelkästään verkon välityksellä siihen asti radikalisoituneet tekisi väkivaltaisia tekoja. Toki tästäkin joitakin esimerkkejä on, mutta yleensä siihen liittyy kumminkin jotain ihan niin kuin kasvokkain tapahtuvaa vuorovaikutusta jossain vaiheessa. Ja näitä kohtaamispaikkoja, joista nämä sosiaaliset verkostot alkaa rakentua, niin on tosi monenlaisia. Urheilutoimintaa, esimerkiksi musiikkiskene on esimerkiksi äärioikeiston kohdalla Suomessa tosi tärkeä, eikä pelkästään niin kuin tämmöinen niin kuin perinteinen äärioikeistolainen juttu, vaan myöskin tämmöinen death metal skene on tämän suhteen tärkeä. Kaveripiirit, moskeijat, mutta moskeijat siis siinä merkityksessä, että siinä niin kuin moskeijan liepeillä, ei siellä niin kuin itse sen moskeijan toiminnassa yleensä. Kaikenlaiset sellaiset paikat, missä ihmiset kohtaa toisiaan muutenkin. Jos mitään semmoista niin kuin varsinaista mallia ei voida antaa, eikä indikaattoreita, niin sen, miten tutkijat ajattelee radikalisoitumisesta nykyisin, niin voisi ehkä hahmottaa enemmänkin tämmöiseksi niin kuin erilaisten asioiden yhdistelmäksi. Tämä on Peter Neumannin tämä kaavio. Hän on King's College Londonissa tämän International Center for the Study of Radicalization. Siellä töissä tämä ICSR, joka tuottaa paljon hyvää ja yleistä just tutkimusta erityisesti Syyriaan ja Irakiin suuntautuvaan vierastaistelijailmiöön liittyen on. Niin tässä niin kuin tutkijat ehkä ajattelee sillä tavalla, että tässä on mukana, niin kuin, että voidaan niin kuin havaita tiettyjä niin kuin toistuvia teemoja, joiden merkitys kumminkin sitten ja järjestys vaihtelee niin kuin ihmisestä ja kontekstista toiseen. Siellä on epäkohtia, joista niin kuin tulee ehkä semmoinen niin kuin
tarve ihmiselle, kun niin kuin tulee sellainen tunne, että asiat ei ole hyvin yhteiskunnassa, niin voi tulla niin kuin tai avautuu sellainen niin kuin tarve löytää vastauksia. Ne vastaukset voi löytyä sitten ideologiasta, joka selittää, miksi asiat on niin kuin ne on ja mitä niille pitäisi tehdä ja kenen syytä se on. Sitten voi olla jotain henkilökohtaisia tarpeita. Nämä ei välttämättä todellakaan tarkoita, että sillä ihmisellä olisi joku erityinen haavoittuvuus, voi olla psykososiaalisia ongelmia, mutta ihan niin kuin yleisinhimillisiä tarpeita, joita se oma niin kuin elämäntilanne ei ehkä niihin pysty vastaamaan sillä hetkellä. Se voi olla seikkailua, vallan tarvetta, statuksen kaipuuta ja näin poispäin. Ihmiset on ihan älyttömän tärkeä tässä sekä positiivisessa mielessä. Tämmöisessä ryhmässä toimiminen tuo usein voimakkaita yhteenkuuluvuuden tunteita, mutta sitten toisaalta siihen voi liittyä myös paljon ryhmäpainetta ja velvollisuuden tunnetta. Ja pitempään jatkuvissa konflikteissa erityisesti tämmöistä, niin kuin voi nähdä tämmöistä väkivaltaan tottumista ja brutalisoitumista ja koston halua. Väkivallan nämä yleiset niin kuin väkivallan kierteet, jotka semmoisessa tilanteessa syntyy. Mä päätän tämän esityksen vielä kahteen sellaiseen lisähuomioon, jotka mun mielestä tämän tutkijan näkökulmasta on tärkeitä. Ensimmäinen asia on se, että meillä on taipumus eksotisoida radikalisoitumista, niin kuin se olisi joku uusi asia. Ja niin kuin jollain tavalla sellainen asia, joka vaatisi jotain ihan uusia selityksiä. Ja se, mitä me ei silloin yleensä nähdä, on se, että itse asiassa radikalisoituminen on meille tosi tuttu kulttuurinen kertomus. Me ollaan kuultu niitä, niin kuin nähty sitä niin kuin prosessia esimerkiksi elokuvien kautta vaikka kuinka monta kertaa. Mutta me ei tajuta sitä osin sen takia, että radikalisoituminen on se, mitä tapahtuu vain niille, tai se on aina negatiivinen asia. Jos se radikalisoituminen tapahtuu jollekin, joka on meidän mielestä oikealla asialla, me ei kutsuta sitä radikalisoitumiseksi. Me kutsutaan sitä ehkä niin kuin pikemminkin siksi, että joku ihminen kasvaa vastuuseen ja niin kuin tekee yhteiskunnallisia urotekoja ja uhraa itsensä yhteisönsä puolesta. Esimerkki tästä, minkä mä oon yhdestä blogista aikoinaan pöllinyt, on Star Wars-elokuvat 4-6 ja mitä Luke Skywalkerille tapahtuu. Jälleen mä en sano, että elämä olisi niin kuin elokuvissa ja että kaikki, jotka radikalisoituu, niin se tapahtuisi niin kuin tälle Lukelle tapahtuu tässä. Mutta se on yksi esimerkki siitä, mitä se radikalisoituminen esimerkiksi voi olla. Ja mä voisin niin kuin luetella lisää elokuvia aika pitkäänkin, Die Hard-elokuvat, joissa yksittäinen henkilö lähtee kantamaan niin kuin vastuuta ja taistelemaan järjestelmää vastaan. Rambo-elokuvat, toinen tämmöinen yksinäinen toimija ratkaisee asiat väkivallalla ja tällainen niin kuin maskuliininen kriisinratkaisukeino, mikä meillä länsimaisessa kulttuurissa on, että nämä yksin toimivatkaan ei ole ihan niin kuin kauhean eksoottinen ajatus. Että mistä semmoinen jollekin voi tulla mieleen, että yksin tehtävällä väkivallalla voisi jotain ratkaista tässä yhteiskunnassa. Syntyneet tappajiksi elokuva on kouluampujien suosikki, vaikka se on kirjoitettu väkivallan kritiikiksi, mutta ne lukee se vähän eri tavalla ja näin poispäin. Me ei puhuta mitenkään olennaisesti aivan eri asiasta, kun me puhutaan radikalisoitumisesta ollenkaan. Ja ne, ketkä radikalisoituu, niin katsoo näitä elokuvia sitä paitsi. Me puhutaan loppujen lopuksi semmoisesta, mikä on niin kuin aika vahvasti niin kuin asioiden väkivallalla ratkaiseminen ja niin kuin tietynlainen tämmöinen yhteiskunnallinen sankaruus on meidän kulttuurin DNAssa kyllä ihan vahvasti olemassa. Ei siihen tarvita mitään jotain NS-länsimaiselle kulttuurille vierasta ideologiaa tai uskontoa ollenkaan tällaista ajatusta synnyttämään. Sitten semmoinen ehkä vähän niin kuin masentavakin ajatus, en mä tiedä miten te koette, mutta kun me radikalisoitumisesta tosiaan puhutaan, niin meillä on voimakkaasti se asia, tai niin kuin fokus siinä yksilössä ja semmoisessa ajatuksessa, että me järjestetään yksilöiden asioita ja korjataan niitä haavoittuvuuksia. Ja tässä jo hyvin viitattiinkin siihen, että poliittinen väkivalta ei ole, ja mäkin viittasin siihen, että se ei ole yksilötason ilmiö. Poliittinen väkivalta ja uskonnollinen väkivalta on aina voimakkaasti yhteiskunnallinen ilmiö. Se näkyy jo siitäkin, että väkivaltaa ja radikalisoitumista ei tapahdu tasaisesti eri paikoissa ja eri aikakausina. Näin ollen silloin, jos tätä lähdetään yksilölähtöisesti, että sehän ei ole pelkästään yksilölähtöistä tämä meidän radikalisoitumisen ennaltaehkäisy tietenkään,
Mutta tämän tyyppisillä niin kuin ruohonjuuritason ratkaisuilla niin sanotusti, niin on, ne voi olla ne työkalut oikeastaan korkeintaan osaratkaisuja tähän asiaan. Sekin, että Pohjoismaissa on ollut niin vähän poliittista väkivaltaa, niin on liittynyt ehkä enemmänkin siihen, minkälainen Pohjoismaiden poliittinen järjestelmä on ollut, millä tavalla se on ollut avoin uusille haastajille ja minkälaisia laajempia niin kuin sosioekonomisia ratkaisuja hyvinvointivaltion rakentamista täällä on tehty, kun että meillä olisi ollut jotain niin kuin keinoja ottaa koppi semmoisista nuorista, jotka voi keksiä hassuja ideoita. Kokemus yhteiskunnan oikeudenmukaisuudesta myöskin on ihan selvästi suojaava tekijä väkivallalta. Sen lisäksi vielä täytyy sanoa, että poliittinen väkivalta yleensä on sellainen asia, jota pystyy vain osittain ohjaamaan millään politiikkatoimin. Mä oon tehnyt väitöskirjani siitä, että miten terrorikampanjat loppuu. Ja voi tulla ehkä vähän yllätyksenä, että ne syyt aika harvoin on viranomaisten vastatoimissa. Vaan tässä on, tää on niin kun, ei myöskään tavallaan niin kun, valtiovallan edustajina pidä luulla liikoja itsestään sen suhteen, mitä tämä näille asioille pystyy siitä näkökulmasta tekemään, onko ylipäänsä missä määrin uskottava toimija. Viimeiseksi vielä se, että ne, jotka tätä ennaltaehkäisytyötä tekee, on osa sitä yhteiskunnallista laajempaa kehitystä ja siten vaikuttamassa myös niihin edellytyksiin. Kiitos.